Nyt se on täällä. Ei Madonnan konsertti niin kuin toiset luulevat, vaan Assembly 2009 tapahtuma. Torstaista sunnuntaihin täyttä hullabaloota. Vielä täällä ei ole ketään, mutta 2 tunnin päästä tämä on aivan täynnä. Lähdetään katsoa, minkälaista täällä on. Vaikka tapahtuma alkaa tänään, niin tämä koko Hartwall Arena on meille ollut varattuna jo tiistaista lähtien. Täällä on yli 230 vapaaehtoista työntekijää, jotka tekee tämän kaiken meille mahdolliseksi. Eli nyt tultiin tänne Lapinkulta tapahtuman paikalle, jossa pelataan kaikki pelit. Täältä varmaan löytyy joku, ketä... Lähdetään katsomaan, löytyisikö... Nämä pojat näyttää siltä, että ne pystyis meille kertomaan jotain. Moikka! Tulisiko teistä joku haastattelu nyt vähän kertomaan, mitä te täällä teette? Joo, no ehkä me löydetään joku toinen, enemmän mielenkiintoinen porukka. Mitä sä teit tänne? Mä oon täällä pelituomarina. Mikä tyyppisiä pelejä täällä pelataan? No pelataan niin kuin ihan tämmöistä räiskintäpeliä, eli niin kuin CS ja Call of Duty. Ja sitten pelataan tommosia niin kuin, tämmöisiä vähän ehkä enemmän strategisempia pelejä, kuten tää Dotaa ja mitäs muuta täällä on. Sitten on konsolipelejä löytyy. Autopeleistä ja autopelejä ainakin, mitä muuta siellä oli. Ei ulkoa muista kaikkia noita. Onko teillä jotain viime vuodesta poikkeavaa, jotain uutuuspelejä tai mitä kannattaisi kävijöiden miettiä, että ne tulisi tänne pelaamaan? No aivan taadusti löytyy tuolta noita, käytäviltä löytyy konsoleita, missä ei tietenkään ole samoja pelejä kuin viime vuonna. Ja myöskin noita muita, kyllä niin kuin löytyy uusiakin noita kilpailuita. Minä voin tietysti kanssakin käydä kokeilemassa. No mikä tulee olemaan tämän vuoden hitti? Mistä kaikki innostuu nyt? En mä tiedä, onko paljon mitään uutta hittiä, mutta kyllä nämä kaikki vanhat tanssipelit ja kitarasoidot sun muut, niin on ehkä ne semmoinen pakiohitti. Kiitos, hauskaa tapahtumaa. Kiitos. Mennään katsomaan, mitä muut täältä löytyy. Hei. Terve. Mikäs sun nimi on? Ville Huovila. Ja mitä teet täällä? Teen Nokian tätä... Dance Fab osastoa sekä sitten tätä 97-osastoa. Minkälainen teidän tämä sponssipaikka on? Et mitä kaikkea täältä löytää? Tässä pääsee pelaamaan uutta Dance Fab-peliä sekä sitten niin tässä esitellään N-sarjan 97 ja 86 puhelimia. Eli kaikkia pääsee kokeilemaan. Mikä tämä Dance Fabulous on? Itse asiassa Esa on tässä... Toi Esa on kaikkein paras kertomaan siitä. Mä oon ite vaan niinku käytännössä vastaan näistä rakenteista ja tekniikasta. Tulitteko te tänä aamuna vai oletteko te rakentaneet tätä pitkään? Aloitettiin eilen aamuna heti 8 aikaa rakentamaan. Mitä te odotatte kävijöiltä, jotka tulee tänne katselemaan tätä teidän kojua? Niin mitä kaikkea te kerrotte niille ja toivotteko te, että he ostais näitä kännyköitä ja tutustuisi ja räpläis vai... Joo, no kokeileminen on totta kai, tämä koko osasto on suunniteltu ja rakennettu sitä lähtökohtaa silmällä pitäen, että puhelimia sekä tätä DanceFabia pääsee kokeilemaan. Eli tuonne laitetaan puhelimia tuonne pöydille esille just sitä ajatusta sillä ajatuksella, että nyt pääsee kokeilemaan, että se on kaiken niin kuin idea. Minkä tyyppisiä puhelimia nämä? Onko nämä musiikin kuuntelua vai surfaamiseen vai mitä varten nämä on erikoistettu? No 97 pystyy tekemään kaikkea. Elikkä ja samoin 86 on tosi monipuolisia. Että ihan tähän kaikkeen surffailuun, pelaamiseen. Ja sitten 86 kuvauspuoli on vielä viimeisen päälle hyvä 86 kamera. No, toivottavasti ihmiset löytää tänne. Varmasti aika mielenkiintoiselta näyttää. Hauskaa tapahtumaa. Kiitoksia.
Voisiko joku mulle kertoa, mikä tää Dance Fabulous on? Onko se enemmän sun alaa vai mun alaa? Nyt voi valita. No, mä oon ainakin tätä muutaman kerran nyt tehnyt. Tää on tällään puhelimen pelattava tanssipeli, jossa puhelimen näillä nuolinäppäimillä ohjataan tällaista tanssihahmoa musiikin tahtiin. Tässä on tosi hienoja ominaisuuksia, esimerkiksi tätä omasta mielestä pystyy lataamaan omaa musiikkia tähän, tanssimaan sen tahtiin ja sitten tekee omia hahmoja sitten kustomoimaan heitä. Ja lisäksi sitten kun on luonut N-Gage tämän tilin, niin pystyy lataamaan nämä hahmot ja erilaisia kuvia, erilaisia vaatteita, pystyy lataamaan N-Gage-areenaa ja lataamaan sieltä tavaraa taas takaisin. Ja sitten sitä kautta kans pelaamaan eri ihmisiä vastaan sitten netissä. Miten se peli toimii, että nuolinäppäimilläkö sitä hahmoa liikutellaan vai miten se sitten menee? Kyllä joo, että mä pystyn tästä vähän demonstroimaan, että tässä ei ole vielä ei ole äänet täysin jaloillaan, mut vähän näkee, että miten se peli toimii sitten käytännössä. Haluatko sä kokeilla? Joo, voin kokeilla. Okei. Okay. Eli tästä. Eli nyt tietysti se on hankalampaa, kun ei ole musiikkia vielä, mut tässä näkee vähän peliä toiminnassa. Eli siitä niinku keskusnuolinäppäin, neljä näppäintä ja keskusnappula, niin sitten hahmo alkaa liikkumaan. Ja sitä on tarkoitus sitten musiikin tahtiin liikuttaa ja... Se meni pois. Joo. Haluan uudestaan. Yes. Pistetään. No, pystyn tuosta. Eli siis pystyy lataamaan omaa musiikkia ja sitten on erilaisia tanssityylejä, mitä pystyy tanssimaan. On myös sitten oma tyyli, niin kuin tässä on sellainen niin kuin custom-tyyli, jolla pystyy sitten luomaan tavallaan oman tyylinsä. Että tässä on erilaisia, on vähän street-tyyliä, on vähän hip-hop-tyyliä niin kuin asetuksena, mutta sen lisäksi on just tämä custom-tyyli, jolla sä pystyt itse luomaan sitten oman tyylin, tekee omia liikkeitä, omia liikesarjoja. Ja tässä on aina tanssii hyvin, niin pääsee tällaiseen haastetilaan, jossa tulee tällainen tanssimatto efekti, että täytyy näppäillä nuolinäppäimiä. Haluatteko sitä kokeilla? Mahdollisesti. Tämä vaikuttaa tästä peliltä, joka koukuttaa aika pahasti. Itse on ainakin jäänyt tuohon koukkuun, kun sitä on tullut pelautua. Et ei niinku, sitä tulee paljon pelattua ja sitten tosi hyvä, kun saa omia kappaleita siihen, niin huomaa, että tulee pelattua niitä tosi paljon. Ja sen lisäksi sitten näitä kappaleita, mitä siinä on asetuksena, niin asetuksena muuten, niin niitä huomaa sitten jonkin ajan päästä hyräilemässä ja muutenkin. Ja täytyy sanoa, että suhteellisen vaarallinen peli ainakin, jos on liikkeessä, missä se tulee pelattua tälleen ja sitten ei välttämättä kävellessä kaupungille ei huomaa sitten kaikkea liikennettä. Joo, tämä voi olla vaarallinen kaikille. Joo. Se vaikuttaa hauskalta. Kannattaa tulla kokeilemaan kaikkien vieraiden. Suosittelen. Kiitos. Kiitos. Hauskaa tapahtumaa. Kiitos sama. Mennään katsomaan. Tyy tosi paljon näitä standeita. Kannattaa kaikkien tulla katsomaan, jos vaan kiinnostaa. Kaikille löytyy ainakin jotain. Moikka! Mikä sun nimi on? Anteeksi. Mikä sun nimi on? Heini. Mitä sä teet täällä? Eli mä oon Asukselta hoidan Suomen markkinointia. Mikä te olette tullut Assuille mainostamaan Asusta, niin mitä te haluatte kävijöille kertoa tästä? No sanotaan, että Asus on semmoinen merkki, joka niin kuin varmasti kaikkien kävijöiden tiedossa on. Että sanotaan, että varmasti semmoinen yksi vahvimmista brändeistä. Että sanotaan, että me ollaan tultu tänne näin, meillä on uutuuspelejä niin kuin yhteistyökumppaneilta ja lisäksi meillä on niin kuin omia uusia koneita. Ja niin kuin
sen semmoista. Mitä uusia pelejä teille esimerkiksi löytyy? No sanotaan, että meillä on hirveän iso lista tuolla noin, mitä on uutuuspelejä EA:lta esimerkiksi, mitä lanseerataan vasta uusin Need for Speed, mikä tosiaan lanseerataan vasta syyskuun puolessa välissä, niin sitä pääsee täällä pelaamaan. Aha, eli kaikille pelifriikeille löytyy siis ihan tekemistä kunnolla. Ja sitten lisäksi meillä tulee olemaan ylikellotusta ja sitten tulee World of Warcraft-pelaajia tulee tänne näin pelaamaan. Tulee sitten pelinäytöksiä ja muuta. Niin. Milloin tämä pelinäytös on? Pelinäytöksiä tulee olemaan joka ilta 7:30 asti. Joo, kuulostaa mielenkiintoista. Varmaan tulevat pelaamaan niin kuin koko yön, mutta se on ainakin mikä meillä on niin kuin ohjelmassa. Ja sitten on paljon omia kilpailuja ja muuta. Joo, kuulostaa hyvälle. Teillä on paljon koneita täällä, että kaikki pääsee kokeilemaan, jotka vain mahtuu. Joo, paljon on koneita ja paljon erilaisia koneita. On EPC-tä ja on e-toppia ja sitten on kannettavia ja kaikkea. Kaikkea löytyy. Kiitos, me jatketaan matkaa. Hauskaa tapahtumaa. Kiitos samoin. Niin. Mikä teillä on täällä meno? No, meininki on tälle 1,5 tuntia ennen avajaista, niin aika vauhdikas tällä hetkellä, mutta et kaikki saadaan varmaan kasa. Mitä teillä on täällä kaikkea? Mitä te mainostatte? No, meillä on nyt tänä vuonna Nvidia mukana aika voimakkaasti ja sitten ihan näitä perustavaraa, mitä löytyy, mitä noi pelaajat tarvii, verkkopiuhoja ynnä muuta sitten varaosaa tällaista. Tämmöiseen me ollaan profiloiduttu täällä, mutta sitten muuten ihan näitä pelikamaa. Sitten tulee kellotusta, on tuossa noin vähän typpeä mukana ja sitä tulee sitten myöhemmin. Milloin se tapahtuu, jos haluaa tulla katsomaan? Se on huomenna ja ylihuomenna on sitten niin kuin siitä se kellotustapahtuma ja sitä kannattaa tosiaan tulla katsoa, että se on spiikattuna ja vähän koitetaan kertoa, että mitä tehdään ja milloin tehdään ja mitä tapahtuu missäkin vaiheessa. Ja tällä kertaa kuulemma typpikä ei lopu kesken. Yritättekö te jotain uutta ennätystä vai ihan muuten vaan peleilitte? No. Lähdetään siitä pelleilystä, jos ennätys tulee, niin se on hyvä. Toivotaan, että tulee. No niin. Me jatketaan varmaan matkaa. Joo, mutta vähän hommaa vielä tässä. Niin, mä huomaan, että on vähän pahvilaatikkoa vielä keskellä käytävää, mutta eiköhän se siitä. Hauskaa tapahtumaa. No niin, kiitoksia kovasti. Moikka. Moi. Mites hurisee? No hyvinhän tässä menee. Pikkuhiljaa paikat paikalleen. Jännittääkö vielä tapahtumaan alku 1,5 tuntia? No ainahan sitä semmoista pientä kutkutusta on mahassa, mutta ihan positiivista, että makea tapahtuma niin kuin edellisinäkin vuosina, niin on tässä tulossa. Mitä kaikkea teiltä löytyy täältä, mitä käyttäjä voi tulla kokeilemaan? No meillä löytyy aika paljon, siis meillähän on täällä uudet noi Windows 7 koneet, missä pystyy tämmöisiä touch-ominaisuuksia kokeilemaan ja kaikkia niitä siinä olevia erilaisia niin kuin toiminnallisuuksia ja kaikkea tämmöistä, mitä uutta sillä puolella on. Sitten meillä pääsee pelaamaan täällä uusinta Guitar Hero-peliä tuossa noin ja sitten myöskin pääsee tutustumaan vähän siitä, että jos kiinnostaa niin kuin ammattina koko puoli, niin kuin tietotekniikka ammattina ja pelin kehittämiset ja tämän tyyppiset asiat, niin meillä on oppilaitoksia mukana tuossa tiivissä yhteistyössä meidän kanssa niin kuin kertomassa, että mitä sitten, jos ihan oikeasti sitä alkaisi opiskelemaan, niin mitä siitä tulisi. Onko teillä jotain pelejä täällä tai muita kuin toi Guitar Hero, onko rockbändi esimerkiksi tänne on? No siis toi Guitar Hero on se peli, mikä meillä on nyt tässä meidän standilla, että ympäri areenaa meillä on erikseen kyllä on enemmänkin pelejä. Ja on meillä sitten tuossa meidän Beachy Dösessä on vielä toi, siinä on karaoke-lipsi, että sinne voi sulkeutua sitten ujommatkin karaoke-laulajat. Laulamaan, että oven saa kiinni. Tää kuulostaa hyvä. Mä käyn kurkkaan vähän, että minkälainen meno tää. En varmaan käy laulamassa, mutta moikka. Mä tuun katsomaan. Tää on ihan mahtava. Joo, karaoke löytyy bussista. Aika melkoista meininkiä kyllä. Meillä on noita puhelimia vielä tuossa kanssa muutamalta kumppaneilta. Kumppaneilta esillä, että niitä voi käydä tsekkailemaan päivän aikana ja kyselemässä vähän niistä. Käydäänhän me katsomaan, minkälaisia puhelimia täällä on. Kiitos. Kuuminta uutta taas.
kannattaa tulla katsomaan, jos uusi tekniikka kiinnostaa. Terve. Terve. Mitä kuuluu? Kyllä tää tässä. Pikkuhiljaa. Mitä sä teet täällä? Laitetaan tää F-Securen standi kasaan. Koneet toimii ja kamatkin on melkein kaikki paikalla. Mitä kaikkea teidän standilla pystyy näkemään? Meillä on tässä tämmönen Google Earth-animaatio pyörimässä siitä, että mistä päin maailmaa erinäköiset haittaohjelmat ja virukset ja spämmit meille päin saapuu. Ja sitten meillä on tuolla vaihdusvoimap live, joka on tommonen yleisesti esittelykäyttöön paremmin soveltuva hässäkkä, mistä näkee tämän hetken infektiotilannetta ympäri maailmaa. Mitä kaikkea siinä on tällä hetkellä? Tällä hetkellä siinä pyörii torstai, 6. päivä, eli tämän päivästä tietoa. Ja siinä näkyy, että siellä täällä on infektioita Euroopan alueella ja uutta puskee koko ajan. Viimeisen 24 tunnin aika näkyy nyt. Ja siinä näkyy, että tuolla keskivaiheilla hyökkäystilannetta ollaan. Semmoisia uutisia. Semmoisia. Me jatketaan, päästetään työn touhuun, niin me jatketaan matkaa. Kiitoksia. Käydään katsomaan vähän tuota infon tilannetta, että mikä niillä on. Kohta alkaa semmoinen meininki, että... Mitäs infoon kuuluu? Ihan hyvä. Kassakonetta väännetään tässä uusia nappuloita paikalle, että irrottaminen osoittautuu vähän hankalaksi. Joo. No mites tota... Ihan kohta avautuu ovet, niin paljon tänne on suunnilleen tulossa kävijöitä, onko teillä mitään tietoa? No kyllä nyt tuhansista puhutaan. Mä en itse asiassa tiedä, mikä se tarkka kävijäluku on viime vuosina ollut, mutta kyllä nyt varmaan joku 5000. Eli aikamoinen hulivilinä tulee olemaan tässä. Kyllä joo, toisaalta sitten tästä kaikki nyt ei varmaan samaan aikaan heti oven avauksella tule, mutta kyllä tuo on aika ruuhka toi alku. Minkälaisia neuvoja te antaisitte kävijöille? Ihan niin kuin yleisiä, miten kannattaa käyttäytyä ja tulla toimeen ihmisten kanssa ja niin edelleen. No tietysti niin kuin käyttäytyä, niin kuin kohdella muita niin kuin toivoisi itseäänkin kohdeltavan. Et tietysti semmoinen niin kuin asiallinen kiva käyttäytyminen ja sitten se, että ongelmatilanteessa voi aina kysyä apua ja sitten tietysti ohjeet kannattaa lukea. Mistä niitä ohjeita saa? Niitä itse asiassa jaetaan tässä infossa. On konepaikoista lappuja ja sitten on ihan yleisiä ohjeita. Ja sitten tuolla isolla screenillä pyörii kanssa, että sieltä voi nähdä kanssa. Ja tietysti henkilökunta auttaa kanssa, että nyt löytyy. Joo, eli jos tulee kysymys, niin kannattaa tulla infoon. Te osaatte auttaa. Toivottavasti. Kiitos, hauskaa tapahtumaa. Kiitos, samoin. Tämä on siis paikka, missä on kaikki bändit ja seminaarit tulee esiintymään. Vähän on rakennus vielä kesken, mutta eiköhän tämä ihan kohta puoliin valmistu. Mitä kaikkea täällä pystyy näkemään tänä vuonna? No täällä on puhujia erinäistä organisaatioista, yrityksistä. Sponsoreit on kertomassa omista tuotteistaan. Ihan kaikkea ilmeisesti. Mikä olisi ehkä semmoinen mielenkiintoisin aihe, mitä tänä vuonna käsitellään? No itse ainakin odotan F-Securen seminaaria. Kerrotaan taas tietorikoksista ja tälleen. Minkä tyyppisiä muita puhujia täällä on? Että onko ihan niin kuin arkipäiväisiä asioita vai just tämmöisiä vähän pahempia asioita? Vai? No vähän tekniikkaan liittyviä ja assembly-aihepiiriin muutenkin. Että. Onko näitä seminaareja päivittäin? Torstaista lauantaihin. Eli torstaina alkaa kello 16.00 ja perjantaina 10:00, samoin kuin lauantaina 10:00 eteenpäin. Mihin aikaan ne bändit tulee esiintymään tänne? Se on joskus yöllä sitten. Ne on sitten yöllä 10-11 aikoihin. Tarkempi aikatauluhan löytyy Assujen sivuilta. Joo.
Täällähän on bändinä ainakin toi Desert Planet ja mikä se toinen oli, muistatko? Go to 8 on tulossa myös. Sitä keikkaa odotellessa siis. Kiitos teille ja hauskaa tapahtumaa. Joo, kiitos sama. Käydään katsomassa vähän tätä sali-AV:n puolta, joka hoitaa meille kaikki kuvan ja äänen. No, mutta miltä meno näyttää? Miltä meno näyttää nyt? No nyt on viimeiset paniikit alkaa olemaan tässä päällä ja kai tää tästä pikkuhiljaa juoksemista vielä ja ehkä jotain viime hetken paniikkeja, mutta kai tää tästä pikkuhiljaa kasassa. Onko suurimmat työt tehty? Suurimmat työt on tehty kyllä, mutta ehkä nämä viime hetken yllätykset voi tulla, niin ne tulee, mutta ei muuta. Teitä on joku aina täällä siis ympäri vuorokauden ilmeisesti? Joo, meitä on, minimimiehitys on 2 yöllä, mutta eiköhän näitä porukkaa kuitenkin sen verran hereillä, niin. Eiköhän tässä kuitenkin joku kolme vähintään aina hereillä. Entä päivisi, mikä on teidän koko kapasiteetti, millä te olette liikenteessä tän? Runsas. En osaa sanoa tarkkaa miehitysmäärää, mutta kyllä meillä on 2 tiimiä tässä, että kyllä nyt ainakin 10 kunta vissiin parhaimmillaan. Kuulostaa hyvälle. Teillä on ihan kaikki rekvisiittä täällä valmiina. Tulet palaa ja on valopiuha ja sun on muuta. Vaihtuuko nämä vuosittain vai onko nämä aina samat? Nämä menee hyvin pitkälti samalla kaavalla vuodesta toiseen. Tietysti mitä välillä tulee uutta ja välillä poistuu vanhaa. Että. Onko teillä muuten arvausta, että mikä on tämän vuoden Siikan tuo vastaava hullutus? Me kokeiltiin laittaa Dukongia tonne Assy-kanavalle, mutta se ei vissiin ottanut hirveästi tulta alle, mutta mä vaan kauhulla odotan sitä uutta. Saa nähdä, että mikä se on. Mutta työn iloa ja yrittäkää jaksaa painaa. Kiitoksia. Tehkää hyvä show. Täällähän on näitä pelipaikkoja myös täällä puolella, jonne pääsee vähän niin kuin enemmän rauhaan, jos siltä tuntuu. Ihan täynnä nääkin joen. Mennään katsomaan, missä tämä kaikki taika tapahtuu, eli Assembly TV:n toimitus. Piuhasta sekasortoa, mutta kaikki on jotenkin hallinnassa. Käydään katsomaan meidän studio vielä. Täällä kuvataan kaikki, mihin tulee meidän vieraita, bändejä, muita henkilöitä. Ihan kohta valmista. Ja kello näyttää tunti 17 minuuttia.